Tässä videossa esitellään Tokio Marui HK416 NGRS-sarjalaisia 2 kappaletta, tarkemmin malliltaan HK416D. Tämä video käsittelee lähinnä näiden pyssyjen toimintaa ja tekniikkaa ja miten nämä toimii sit sisätiloissa ja muuten tällaisessa lähitaistelutoiminnassa. Tokio Marui on pitkän linjan airsoft-aseiden valmistaja, joka tekee näitä pyssyjä pääasiassa Japanin markkinoille. Japanissa maksimitehorajat on 1 joule näille airsoft-aseille, joten siitä johtuen nämä pyssyt kronottaa kaikki järjestään alle sen. Ainoa poikkeus tästä on GBBR-kiväärit, jos niitä käytetään green gasilla. Näistä tehoista johtuen nämä pyssyt on hyvä vaihtoehto sisätiloihin tai muuten lähitaisteluun, joissa on normaalisti 1 joulen tai 1,2 joulen tehorajat. Normaali AEG verrattuna näissä Marui rekylisarjalaisissa on sen rekylikoneiston lisäksi muun muassa toimiva bolt catch, eli ase lopettaa ampumisen, kun kuulat loppuu lippaasta, sekä kuulien kapasiteettia voi näissä M4-lippaita servissä aseissa vaihtaa 30 ja 80 kuulan välillä. Yes. Eli katsotaan näitä pyssyjä tässä vähän ulkoisesti. Tosiaan tää runko ja toi vakio etupää on CNC-koneistettua alumiinia. Suht napakkaa ja tällaista tukevaa, suhteellisen kevyyttä myöskin. Varsinkin toi Maruin oma kiskosysteemi tälle 416 on huomattavasti kevyempi esim. Kuin VFCn oma, joten sitä ei painon takia tarvii lähteä vaihtamaan. Tähän pyssyyn on nyt sitten haluttu ihan esteettisistä syistä vaihtaa erinäköinen kisko. Sekin onnistuu. Perät näistä on vaihdettu ja samalla johdotuksia jouduttu muuttamaan. Täällä näissä taskuissa, GPS-taskuissa on 7,4 volttiset ja 1300 mAh 30C lipot. Ne antaa aika rapsakan semin ja hyvän tulinopeuden. Hirveästi tän isompia lipoja en ehkä itse suosittele lähteä näihin laittamaan, varsinkaan vakiona, koska sitten tavallaan etenkin sarjaa ampuessa siinä on se riski, että jotain sieltä sisältä rupeaa hajoamaan ja totta kai se kuluttaa aina osia enemmän. Tämmöisellä akulla saavutetaan näin tämmönen napsakka semi ja sarjaakin on ihan mukava. Tosiaan niin kuin huomasitte ja niin kuin EBB-aseisiin kuuluu, niin tää lukko, eli tässä tapauksessa tää tällainen pieni metallilärpäke liikkuu ton verran ampuessa, samoin kuin tästä latauskahvasta vetäessä. Sen alta löytyy sitten hoppiyksikön säätö, tollanen rotarityyppinen. Pitää hyvin säätössä ja on kaikin puolin muutenkin semmonen hyvä tuntuma siinä säädössä, että tietää, että onko säätänyt sitä vai ei. Tosiaan nämä perä on vakiona tän näköinen tässä 416D:ssä. Näitähän on Maruilla myös 416 Delta ja 416 Devcru-malli, jotka on periaatteessa täsmälleen sama pyssy sisäisesti. Devcru-mallissa on vähän erilainen kahva. Siellä tulee myös etukahva mukana ja erilainen flash hider ja semmonen quick draw paimennin. Ja Delta-mallissa on sitten tämmönen samantyyppinen SMR-kisko, mutta lyhyempänä, mikä tähän on vaihtu aftermarket osana. Ja sitten se runko on Delta-mallissa eri värinen, mutta sisukset on täysin samat. Samoin toi rekyylisysteemi ja muuten. Vähän erimalliset perät tulee niissä. Tää on tosiaan toi Maruin vakioperä. Tää on suunniteltu SOP-mod-akuille, eli Maruin omille 8,4 volttisille, olisikohan 1300 mAh semmosille vähän vanhan tyyppisten Crane-akkujen näköinen. Siinä on semmonen teline, se kun laitetaan tänne sisälle, niin se tulee suoraan tähän liittimeen kiinni, joten ei tarvii minkään Tamiyan tai muun kanssa askarella, eikä liitinpiuhat myöskään pyörit täällä turhia. Ihan näppärä keksintö, jos haluaa tuollaista huoletonta ja rauhallista akkujen käyttöä. Tän perän sisällä menee 2 tällaista metallitankoa, jotka sitten ottaa kiinni tässä peräputkessa olevaan liittimeen. Se on näistä pyssyistä poistettu jo, mutta vakiojohdotuksissa siellä on sellainen liitin, joka painaa sitten jousen avulla näihin 2 metallitankoon muodostaen sen kontaktin. Mä kuitenkin halusin käyttää lipoja näissä pyssyissä, joten ihan aikana mä tein tuohon vanhempaan pyssyyn, joka on reilu vuoden vanha. Mä juotin noihin tankoihin yksinkertaisesti johdonpätkät ja Deans-liittimen kiinni. Se on aika yksinkertainen modi, tarvii vaan kolvi, joka lämpenee tarpeeksi kuumaksi, että ne tosissaan noi kiskon pätkät, tai siis noi tangot tuolla, ne tosissaan saa tarpeeksi lämpimäksi, että tina tarttuu siihen pintaan. Mitä näille pyssyille sitten on varsinaisesti nyt tehty on se, että nämä vakiojohdot on irrotettu siitä perän liittimestä, joka painaa niihin tankoihin siinä originaalijohdotuksessa, ja niihin on jatkettu vaan normaalisti tollasella johdolla ja Deans-liittimillä pätkät lisää johtoa. Se ei ole ehkä mikä on kaikista paras systeemi, kaikista ehkä optimaalisin olisi yksinkertaisesti johdottaa kokonaan uudestaan
yhdellä johtopätkällä, mutta se on kuitenkin riittävän hyvä, jos vaan saa tarpeeksi hyvän kontaktin siihen aikaiseksi. Sitten tsekataan tästä vähän tätä rekyyliä. Tosiaan se rekyyli toimii niin, että täällä peräputkessa on semmonen paino, josta lähtee semmonen keppi, joka menee jousen ohjaimen läpi. Ja mäntä sit taakse liikkuessaan tökkäsee sitä painoa ja se iskee tonne peräputken päähän, jolla se tuntuu semmosena rekyylinä olkapäätä vasten. Ei tää nyt mikään tuliaserekyyli oo, mutta kuitenkin sellainen huomattavasti napakampi potkaisu kuin perus AEG:ssä. Voidaan tästä vähän katsoa pöydällä, että millä lailla tää pyssy liikahtaa, kun tätä liipasinta vetelee tästä ensin semille. Kyllä se ihan jonkin verran antaa sieltä vasteet, jos koittaa pitää ihan paikallaan, niin se silti vastustaa jonkin verran. Sarjalla se on sitten tietysti, tuntuu vielä selkeämmin. Mutta itse ainakin tykkään tuollaisesta pienestä lisästä ja erityisesti tuosta äänestä tulee vähän sellainen fiilis, että ammuskelee jollakin muulla kuin pelkällä semmosella normi AEG:llä. Ainoa oikeastaan valittaminen, mitä näistä pyssyistä mä keksin, on tää kastelenut. Se kiristää tämän peräputken runkoa vasten silleen, että se ei pääse heilumaan. Tämä peräputki on siis vielä kierteillä kiinni siellä rungossa, eli se ei sieltä mihinkään ole tipahtamassa. Mutta tää pääsee iän myötä löystyy myös varmasti ton rekyylin vaikutuksesta. Ja sitä joutuu sitten kiristelee. Tää on vähän ärsyttävä kiristää siinä mielessä, että jos ei jostain varsinaista työkalua, niin joutuu käyttämään papukaijapihtejä, eli semmosia putkipihtejä. Ja se menee vähän tällaiseksi rypyläisen näköiseksi, koska tää on vähän pehmeä. Tähän on olemassa myös teräsvaihto-osa, mutta en oo ite vielä sellaista jaksanut hommata ja ruveta vaihtamaan. Noin ehkä 2-3 kertaa vuodessa on tätä putkea kiristellyt menee. Kaikin puolin muuten ulkoisesti itellä ei ole ainakaan minkäänlaista valittamista näistä pyssyistä. Et toimii ja täyttää kaikki odotukset ainakin itsellä. Erittäin mukavia ja jämäköitä pelejä nämä on kädessä ja näillä on ilo pelata. Tätä krono tulos näistä aseista. Yes, eli melko tarkkaa tällaista 87-89 metriä sekunnissa. Sitten toinen pyssy. Ei menty kertaakaan alle 90 eikä kertaakaan yli 91. Tehdään pikku tarkkuusammunta. Ammutaan tuolta käytävän päästä tällaiseen perinteiseen Action Air-tauluun. Tuohon keskelle merkattu lähinnä musta piste. Tämä on sama tähtäyspiste sitten, kun vertaillaan näitä pyssyjä iän perusteella. Toinen pyssy siis reilu vuoden vanha. Tekana mennään tällä on ammuttu ehkä 3-4 tuhatta kuulaa. Mitä mä sanoisin? Suurin piirtein sen verran. Kaikki laukaukset meni tauluun. 10 laukauksen sarja. Tuossa läjässä on yhteensä 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eli puhutaan tällaisesta niin kuin, jos mä laitan käden tähän viereen vertailuksi, me ollaan niin kuin tosi pienellä alueella. Otetaan tässä vielä huomioon, että tämä on tosiaan semmoinen tulos, jossa vaikuttaa myös ampujan oma käden vakaus. Eli ei mikään ruuvipenkki tarkkuustulos. Toteutetaan sitten sama testi tällä vanhemmalla 416. Normaalisti mulla on äänenvaimenin tässä, mutta nyt se on tuolla kaapissa. En usko, että se tulee vaikuttaa tähän tarkkuustestiin millään lailla. Jes, taulu on nyt teipattu, niin ammutaan tällä sitten vastaavasti. Jes, siinä on läjä. Nyt sitten, kuten tästä läjästäkin näkyy, niin
myös tällä pyssyllä on tarkkuus pysynyt. Yksi tollanen karkulainen on, muuten mennään tässä aika lailla todella pienellä alueella. Ehkä jopa about samankokoisella alueella kuin tuolla uudemmalla pyssyllä. Eli suurta eroa ei näissä varsinaisesti iän myötä tuu. Tässä on vielä kuvat tuosta tarkkuustestistä. Mä en ole selkeästi onnistunut aivan säätämään varsinkaan tuota toista punapistettä kohdalleen, mutta mun mielestä tästä testistä kuitenkin näkyy se, että näissä aseissa riittää suorituskyky aivan varmasti tommoseen lähitaisteluun ja loppuun kiinni. Lähinnä sitten ampuja omista kyvyistä. Sitten tulee varmasti se kiinnostavin kysymys, eli onko nämä aseet oikeasti sen 500–600 euron arvoisia, ja että mitä sillä rahalla oikeasti saa, kannattaako tällaiseen pyssyyn sijoittaa, ja minkä takia sellaista sitten ei kannattaisi ostaa. Mulle itselle on Airsoft-aseissa tärkeää, että ne on tasalaatuisia ja suorituskyky pysyy tasaisena kautta linjan. Mä arvostan myös sitä, että ne on tarkkoja ja että mä voin pelata niillä huoletta ilman, että mun tarvii pelätä, että sieltä jotain rikkoutuu sisältä tai ulkoa. Erityisesti sisätiloissa ja lähitaistelussa nämä pyssyt kyllä loistaa erinomaisuudellaan. Ulkopeleistä mä en tässä vaiheessa halua sanoa oikeastaan mitään, koska mä en ole näillä Maruin AEG-vehkeillä viimeiseen muutamaan vuoteen ulkona pelannut lainkaan. Eli mä oon keskittynyt lähinnä sisäpeleihin näillä pelatessani. Siihen suhteutettuna mulla ei oikeastaan ole minkäänlaista pahaa sanottavaa näistä pyssyistä. Ensinnäkin ainoa negatiivinen puoli, minkä mä tuossa keksin, on toi kastlenutin löystyminen, joka sekin on aika minimaalista. Ja siitä selviää, kun kiristelee sitä kastlenuttia tosiaan sen 2–3 kertaa vuodessa. Muuten mä oon tuolla vanhemmalla pyssyllä ampunut varmaan sellaisen ainakin 30 000 kuulaa, mutta uskon, että tää on aika alakanttiin vedetty arvio. Mutta koska en halua räiskiä sitä hirveästi yli, niin sanotaan, että sellainen ainakin 30 000 kuulaa siitä on mennyt läpi pääasiassa semillä. Se ei näytä minkäänlaista väsymistä. Kronotuloksessa tosiaan huomaa, että se kronottaa itse asiassa enemmän vielä kuin toi uusi pyssy. Ja että se kronotulos on todella tasainen, noin 1 metri sekunnissa sisällä kaikki kuulat, mitä siihen kronoon tuossa testissä ammuttiin. Sen lisäksi näissä pyssyissä on tosiaan näitä muutamia lisäfeatureita, eli sen lisäksi, että nämä on äärimmäisen luotettavia ja tarkkoja ja kaikin puolin hyviä pelejä, niin näissä on myös tosiaan se toimiva Bolt Catch, joka yllättää aina vieläkin välillä sillä, kun pyssy yhtäkkiä kesken pelaamisen lopettaa ampumisen ja ei muistakaan, että tällainen feature on tosiaan näissä pyssyissä mukana. Sen lisäksi toi, että lippaat saa suoraan 30 kuulalle, se oli mulle ainakin itselle myös toinen hauska feature. Tykkäsin kovasti siitä silloin, kun aloin pelaamaan, että joutuu oikeasti miettimään, että milloin sitä lipasta tarvii vaihtaa. Toi rekyylikoneisto, se tuo mun mielestä kivaa lisää normaaleihin AEG-touhuihin. Siinä tosiaan, niin kuin tuossa sanoin, niin tulee sellainen fiilis, että ammuskelisi vähän jollain erikoisemmallakin pyssyllä. Mä itse ainakin tykkään siitä, että sieltä tulee jonkin verran sellaista feedbackia siitä ampumisesta takaisin. Ja sitten tosiaan toi ampuma-ääni on mun mielestä vaan huomattavasti kivempi, kun siitä kuuluu semmonen kova louskutus semmoisen perinteisen AEG-äänen sijaan. Mä itse väitän, että nämä pyssyt on tosiaan ton suht korkeahkon hintansa väärtejä. Totta kai täytyy sitten muistaa, että mihinkä käyttöön tällaisen pyssy ostaa, ja se, että jos tällaista haluaa virittää, niin se myös tulee todennäköisesti maksamaan jonkin verran enemmän kuin tommosen normi AEG-virittäminen. Kuitenkin mä itse rankkaisin näissä luotettavuuden ja käytettävyyden niin korkealle, että tuo hinta ei ole juurikaan mikään ongelma. Kannattaa tietysti muistaa myös se, että tällaisen kun ostaa, niin se on todennäköisesti sijoitus useampaan vuoteen ilman, että sun tarvii välttämättä tehdä mitään. Mä en ole itse edes puhistanut piippua tosta vanhemmasta pyssystä ja en tietysti kyllä suosittele sitä kellekään muulle, mutta edelleen se kronottaa ja ampuu suhteellisen tarkasti, joten mun mielestä sekin on aika hyvä luottamuksen osoitus siitä, että miten hyvin nämä pyssyt oikeasti toimii. Kaiken kaikkiaan siis voin lämpimästi suositella näitä pyssyjä, jos yhtään sattuu tämän tyyppiset aseet kiinnostamaan. Kaikille erittäin hyvää loppuvuotta ja nähdään peleissä.